Tervehdys tiistaihin. Palatko halusta nähdä, mitä eilen sain kaappeihin aikaiseksi? Totta kai palat halusta nähdä, aivan liekeetit halusta siellä. Tässä nyt ensin, no tää sekalainen retkitarvike, sun muu kaappi nyt ei varsinaisesti muuttunut niin hirveästi. Täällä ei oikeastaan tolla hyllyllä tapahtunut mitään. Täältä lähti vähän pois, sieltä lähti jotakin tommosia. Yksi joku juomapullo, joku kaksi juomapulloa lähti pois, mitkä oli ihan joutavia, ja sitten jotakin muutakin tästä lähti. Täältä pistin, lähtee kirpparille tuolla yhdessä kassissa. Siellä on kaikkea vähän niin kuin jotakin niin kuin ylimääräistä, tommosia pieneen tilaan meneviä kauppakasseja, pari kolme ainakin, jotakin muutakin sälää siitä vähän lähti. Tähän hyllylle siirtyi sitten nämä kamppeet tuolta tuulikaapin kaapista, mihin kohta mennään kurkkaamaan, koska nämä nyt kuitenkin on tämmöistä ulkoiluun riittyvää retkeilyä, tämmöistä näin kaupunkiretkeilyyn liittyy nämä, niin ne on nyt siinä. Ja sitten mulla on täällä myös tämmöinen hieno hattu. Tämän sain kun lähdin aikoinaan tuossa töistä pois, niin sain työkaverilta tämmöisen hienon lätsän, mikä on nyt viimeistelty silleen, että täältä on otettu. Täällä oli kaiken maailman remmi ja naru sun muuta, niin tää on nyt siistitty, että tää menee näppärästi päähän, eikä siellä ole mitään semmoisia ylimääräisiä juttuja. Tätähän voi kesällä niin kuin semmoisena aurinkoisena päivänä käyttää ihan tuolla kaupungillakin, ettei kokonaan niin kuin kärven. Nyt en tiedä, mihin katsoisin, kun peili on tuolla ja oma kuva tossa ja sinä oot siellä, niin katsotaan nyt sinne sitten vaikka. Niin tämäkin löytyy nyt sitten tästä tällä tavalla näppärästi. No sitten on tämä toinen kaappi täällä tuulikaapin puolella. Tämähän nyt sitten siivoutui vähän enemmän. Ai kun tämä on nyt niin järjestyksessäkin. Ai että tuskin maltat odottaa nähdä. Tiedän et malta, mutta vähän tässä vielä pitkitän jännitystä ja ihailen tätä se itse. Noniin. Tänne ylähyllylle ei tapahtunut oikeastaan mitään. Siellä on monot ja vaelluskengät ja jotakin muuta, mitä siellä mahtoi perällä olla. Täältä pikkasen lähti jotakin rojuja pois, siinä on vähän tuommoista teippiä ja mitään liekengänhoitojuttua ja pihatyöhattu. Tästä varmaan siistiytyi eniten, meni muun muassa nämä varalla olevat jarrupalat ja ketjulukot sun muut, niin nippuun tohon ja sieltä lähti jotakin. En edes muista, roskihan lähti ainakin jotakin. Sitten täällä seuraava hylly, tästä nyt tykkään, koska nykyään peseen tuossa niin kuin tuossa ihan oman kämpän edustalla pyörää, niin tää on nyt mukavasti täällä hyllyllä ja sitten siellä on kenkää tuolla sitten loppuosassa vielä. Ainut mikä nyt vielä kaipaa järjestelyä vähän, niin on tää siivouskomeron puoli. Ei tässä nyt siis muuten mitään, mutta täällä on varmasti hirveästi kaikkea semmoista purkkia ja purnukkaa, mille ei oikein niin kuin tee mitään. Mr. Muscle, uunin ja grillin puhdistaja. Montahan kertaa on edes käyttänyt. Ehkä voisi kerran käyttää ainakin jopa. Sitten täällä on jotain putken avaino. Se on tietenkin hyvä, että semmoista löytyy. Sitten täällä on jotakin mitä? Jotain öljyä. Varmaan noihin pihakalusteisiin. Kalkinpoistaja. Kahvi. Niin, siis kahvinkeittimeen niin kuin kalkinpoistaja johonkin. Mitä hän tarvitsee? Metallin puhdistaja, että saa hopiat kiiltäväksi. Just, juu, okei. Okay. Et kaikkea vähän. Mäntysuopa. Mä en tiedä, mihinköhän meidän mäntysuopakin on. Itse asiassa, juu, kyllä, mäntysuopahan tuli käytetty viime kesänäkin, kun parvekekukkiin tuli jotain. Mä en tiedä, mitä oli, kun ne kirvoja tai jotakin ehkä oli, niin mäntysuovalla lähti ne sitä hittoa. Sitten täällä on joku mattosuoja. En tiedä, mikä tämä uuni. Mulla on toinenkin täällä uuninpuhdistusaine. Joo, ehkä me ei nyt katso tonne ollenkaan enempää. Annetaan sen olla ja tehdään sille joku päivä sitten jotakin. Hyvä! Muuten unohdin mainita. Silloin kun tuli niitä valokatkaisijoita ja niitä pistorasioita, niin mä en edes tajunnut silloin kun ne tuli, että siitä puuttu siis yksi siitä lähetyksestä. Ja se yksi tuli nyt sitten tuossa joku aika sitten jälkikäteen sieltä tämä yksi. Tämmöinen puuttu siis tämmöisen mallikappaleen. Toki kansotin, missä on vaan niin kuin yksi iso tällainen katkaisija ja se on täällä käytössä. Se toimii. Valo vilkkuu niin penteleesti. Kyllä. Sitten eilen tuli illalla semmoinen olo, että pakko oli johonkin niin kuin päästä lähtemään. En oikein tiedä, mitä tekisin, niin ajelin sitten mäkkäriin syömään sinne pienen iltapalaa. Ja sitten lähdin ihan vaan niin kuin kuluttamaan aikaa. Toki kävin ostamassa varalta myös samalla kun vein pois niitä ylimääräisiä lamppuja tuosta, niin
kävin sitten myös varoilta ostamassa pari pikkulediä tuonne kylppärilamppuun, kun se siinä vilkuttelee, että jos se vaikka tarvii kohta lisää, niin nyt on niitä tuossa varalla. Ja sitten hyvä, kun menin Prismaan, siellä oli nimittäin siellä oli tämmöinen kirjatarjous, 5 kirjaa 2 eurolla. Ja minä nyt näistä siis tiedän oikeastaan, minä siellä pitkään kävin niitä pinoja siellä läpi, mitä kaikkea siellä oli, ja ajattelin, että pakkohan se nyt on ostaa, kun kerta 2 eurolla saa 5 kirjaa, niin pitäähän ne nyt ostaa. Että tässä nyt sitten jotakin on. En minä tiedä, täällä on jotakin älyteknologiatemppuille, ja täällä on jotakin, joku, mitähän tämä nyt täällä, en tiedä, joku kirjailija alku haaveilee jostakin, ja tässä on jotakin skifi-meininkiä 2100-luvulta jossakin Olympoksen planeetalla, jotakin kyborgeja, vai en tiedä. Sitten on joku, tässä joku elämäntarina suurin piirtein varmaan, ja tämä oli, mikähän tämä sitten, itse asiassa tästä nyt, se oli varmaan joku 6. kirja, mitä me, miten tämä kamerakin nyt on, anteeksi, ihan aivan vintalla. Joku 6. kirja ehkä olisi ollut, mitä vielä tähän vähän niin kuin ajattelin, no ei se tuossa tähän kuin euron ollut lisään päälle, mutta niin ehkä näillä 5 nyt pääsee liikkeelle, kun tuolla on aiemmin, niin minä kävin joskus pokkaritarjouksia katsomassa tuolta suomalaisesta, kun siellä kuluttelin aikaa, niin sieltäkin tarttu eikö ne nämä lie ollut, mitkä sieltä tuli sitten mukaan. JPKs, onko mulla tässä muuten? On. Mullahan on täällä tämä, minkä nyt ostin, J.P. Koskinen, Luciferin oppipojat, niin mulla on täällä J.P. Koskisen joku tulisiipi ostettu sitten näköjään tuolta suomalaisen alesta. Sitten on jotain Antti Hyyrystä, viimeistä Atlantista ja Antti Heikkisen pihkatappia. Nämä tuli taannoin napattua mukaan. Suomalaisessa oli, se oli varmaan niinku just tämmöinen 3 pokkari, 15 euroa tai joku muu vastaava tarjous. Niin siellä sitten jonakin heikkona hetkenä, kun visa-aluun varmaan olin odottavassa pääsyä, niin kävin siellä kiertelemässä, niin siinäpä nyt sitten on kirjoja ihan riittävästi luettavaksi, kunhan saa nyt ensin kahlattua tuon Sormusten herralta jotenkin jossakin vaiheessa loppu. Juu, tämmönen meininki meillä täällä päin tänään. Katsotaan, mitä sitä tänään nyt sitten tässä, varmaan tässä pitäisi ulos. Eilen ei tullut lähdetty ulos, kun oli niin pahuksen jotenkin pilvinen ja tuulinen ilma. Mutta tänään ehkä pitäisi myös viedä postiin yksi paketti tuossa, kun noita kaappeja siivoo, niin sieltä löytyy joutavat tuommoiset kaiutin jutut. Ja sain ne tuossa niinku kaupattua jo pois kaikki. Niin ja rahatkin saatu, että nyt ne pitäisi vaan sitten enää niinku postittaa tuossa tänään tai huomenna laittaa liikenteeseen. Mutta näin! Elämä etenee niin kuin sen pitääkin, ja nyt siellä on ainakin aurinkoista ja ei ehkä niin tuule, niin no tuulepa siellä kuitenkin, mutta ehkä me ei aina tässä häiritä. Voisi lähteä tästä vähän haukkaamaan raitista ilmaa näin kellon ollessa 12:05 tiistai-iltapäivänä. Kyllä, se on tiistai-iltapäivä. Tälle päivälle ei kai sen ihmeempää ohjelmaa, kunhan tässä katselee, että miten se maailma makaa siellä päin.